Ja seuraavaksi pyydänkin lavalle tapahtuman yhteistyökumppaneita edustavan Woodis Oy:tä sekä DataBio-projektia edustavan Seppo Purnaisen. Tervetuloa lavalle, Seppo. No joo, tervehdys vaan kaikille Purnaisen Seppo Woodiksesta Mikkelistä. 3-4 päivää hirmu flunssa, toivottavasti ääni kestää. Tosiaan Woodis on MHG Systemsin omistama yritys. Me on käännetty ja käännetään hyvin voimakkaasti metsädigitalisaation sivua. Ei pelkästään tässä maassa Suomessa, ei Euroopassa, vaan globaalisti. Ja jos tuo esitys tuosta toivon mukaan lähtee pyörimään, niin käydään sen avulla asioita läpi. Osalle teistä Woodis on varmaankin jollakin tavalla tuttu. Eli tämmöinen metsähallintajärjestelmä, jossa tuodaan eri lähteistä metsätietoa webbiin ja sitten kännykkään. Ja metsätietoa voi oikeasti sitten jakaa siinä verkostossa, missä se toimittaa. Ja nyt uusina asioina ollaan tuomassa tätä omaa valvontapuolta Metsäkeskuksen rahoittamana kaikkien metsänomistajien ja metsätoimijoiden käyttöön. Eli nyt tässä kesäkuussa varmaankin on käytössä sitten tämmöinen appsi. Joo, jos koneen käyttäjänä olet, niin kiitos, käännä vaan. Joo, todella lähtökohta on se, niin kuin sanoin, että eri lähteistä pystytään tuota dataa tuomaan. Tietenkin nyt tämä metsään.fi on se perusjuttu. Tämä maailmahan muuttuu nyt kesäkuussa hyvinkin raflaavasti, eli kaikki kuviotietoinen metsätieto koko valtakunnasta on käytössä. Tarkoittaa, että Woodiksessa sitten meillä on joka ikinen kuvio tarjolla puunostajille, metsäpalveluyrittäjille. Tuonne maailmalle on tehty näitä markkinapaikkoja. Me ollaan tosiaan puolueeton neutraalipalvelu, eli Woodiksen pystyy tuomaan metsävaratietoa standardista ja Woodiksesta viemään mihin tahansa järjestelmään standardin muodossa. Kiitos, seuraava. Ja tosiaan, jos itse voitte ladata kännykkään, tämä palvelua ei maksa mitään. Me sitä vastaan, että annetaan ilmaisesti tietysti tätä dataa myllytetään ja jalostetaan sitä eri toimijoille. Seuraava. Ja todella niin kuin kaikista muista tietojärjestelmistä poikettaan siinä, että Woodiksessa on tämä tiedon jakaminen äärimmäisen yksinkertaista. Yrittäjä lähettää sille metsänomistajan asiakkaalle sähköpostikutsun ja metsänomistaja käytännössä sitten valtuuttaa sen yrittäjän vaikka täysillä oikeuksilla luottohangikseen ja hyödyntää tai tekemättä palveluja me tässä. Ja sitten se yrittäjä saa tämän Woodiksen avulla ylivoimaisen asiakaspalvelun. Tarkoittaa sitä, että te voitte sille asiakkaalle sitten välittää dokumentaation, kuinka hyvin te ne hommat olette tehneet. Kuvineen ja metsävaratietojen päivityksineen. Seuraava. Ja tietenkin kaikissa järjestelmissä täytyy olla nyt tämä hyvät kartat ja karttatyökalut, ne löytyy täältä. Seuraava. Ja tuohon omavalvontaan liittyen todella tämä kuvadokumentaatio on kaiken A ja O. Tänä päivänä hyvin harvoista systeemistä valuu sinne päämiehelle tai metsäomistajalle yleensä mitään sen projektin aikana, kun se on tässä jotakin puuhastellut. Seuraava. Tuossa nyt on tämmöinen napsotti sitten tästä omavalvontasovelluksesta. Eli kun sitten se jäävä puustokin muistetaan dokumentoida, mitä puulajia, kuinka paljon, runkoluvut, näin edespäin, tuulet, paksuudet, niin silloinpa osaakin nämä
simulaatiosysteemit, multitun muut, laskee sitä puustoa, simuloida sitten tulevaisuuteen oikealla tavalla. Ja tosiaan tämä Datavio-hanke, Datavio on tosiaan Euroopan suurin Big Data-hanke, koska on tähän mennessä rahoitettu kaikkea semmoinen 15 miljoona euron budjetti ja mennessä eteenpäin. Tarkoittaa sitä, että vielä seuraava. Tässä hyödynnetään sitten satelliiteista, droneista, kaikin maailman tietokannoista. Tietoa jalostetaan, käännetään se sitten ymmärrettävän muoto, ja Budis toimii siinä sitten alustana 4 Euroopan maassa. Jos tästä yleisöstä löytyy opiskelijoita, joilla on matemaattista orientaatiota, IT-orientaatiota, digiloikka on teille luotu. Eli tämmöinen puukohtainen tieto esimerkiksi on se, mitä tulevaisuudessa eri toimijat janoaa. Meille on tähän ratkaisu, jos asia kiinnostaa, tulkaa juttelemaan ja katsomaan, mitä jo nyt tehdään. Itse asiassa tämmöinen tietojärjestelmä tehtiin jo 5 vuotta sitten tuonne Italiaan ja Sveitsiin. Ja tätä nyt testataan isot pojat, näyttäisi olevan kiinnostuneita jopa metsähoitoyhdistykset pilotteihin. Hyperspektrikameralla saa ihmetä aikaan terveydestä, puulaadusta niin edespäin. Tässä tämä toivottaa erittäin reipasta ja mielenkiintoista risteilyä itse kullekin. Kiitos.